haluan, että puhut. That's the point ja anna palaa. Milloin se, älä vielä kuva, eli milloin se nyt oli niin se... Pistää äänet, mä sanon tulla. Hiljaa, 1-2-3 nyt. On jo. Mikä se painajan oli ja mitä se anarkia oli, että sä siitä puhua, niin, että oliko se anarkia niin aivan siihen painajan se homma vai mistä tää kaikki lähti? Se oli yhteinen kieli. Niin tapa tutustua ihmisiin. Lepakko oli kaiken keskus. Ja oli ihmiset mistä tahansa kotoisin, oli äärimmäisen helppo tutustua. Ja niin kuin... Mitä se lepakosta puhuu? Mä kysyn anarkiasta. Painajaisesta. Torjusaineistoa, vihan rytmilevystä. Se oli semmoinen ajan jakso, että mä luin ihan vitusti. Mitä sä luit? Mä luin kirjoja. Ei vaan mä halusin perustella mun punkia. Mä olin joskus sellaisessa tilanteessa, missä niinku... Mitä se... Vittu kun hyvä, antaa mennä koko ajan. Mitä ne kirjat piti sisällään? Siis... Onko sitä pasifistikirjaa vai? Ei vaan mä halusin, että mä olin niin vitun tosissani sen jutun kanssa, että mä niinku... Oli ihan selkeä kaksiajako, että oli sorkuspunkit ja sitten ne, ketkä niinku ehkä haluaa ja kelaa jotain, niinku, että missä mennään. No se oli se jengi, mikä kelasi jotain vai? Joo, ja sit mä osaan kuvitella... Luulitko olevassa joku saatana jumala vai? En todellakaan, mutta siis niinku, että mä oon ihan saletti, että 3/3 sit jengistä on niinku nykyään merkkonome ja sit 3/3 on haudassa ja sit loput jatkaa soittamista vielä. Mitä sä teet sitten? No vittu. Jahat sä paskaa vaan vielä, että soitat vai mitä sä teet? No. Oot sä vielä anarkisti niin kuin silloin 80-luvulla vai? Vai pelkäät sä jotain? Ei todella. Ei, se asia ei hävi sydämestä mihinkään. Kysymys on asiasta, joka on juurtunut sydämeen. Että se on tapa elää. Mikä? Punk. No mitä se anarkismi on? Sä oot vielä sitä kertonut mulle, että... Onko se sitä, että sä syöt porkkanoita ja jotain vitu kasvispitsoja, vittu ja meet tonne vitu parrikaalle seisomaan osoittaa mieltä syy. Sitäkö se on? Onko se väkivalta vai mitä se on? Ei, poikki. No ei, toi menee jo. Joutuu toahen, mä jakaa paikan nussi sua suuhun. Gayer than ever. Gayer. No niin. Mitäs punk kuollut? Totta se kuollut, mutta vähän piilossa. Sen jälkeen kun ei ole niissä kuvioissa ollut mukana, niin on huomannut sen, että... Onko se muuttanut muotoa vai mikä terkästys siitä? Sen jälkeen kun niissä kuvioissa ei ollut mukana, niin on huomannut sen, että kuinka näkymätöntä se on. Jos ei ole virittäytynyt sille taajuudella sillä, että tietää siitä asiasta, niin se ei näy missään. Se ei kerta kaikkiaan näy missään. No joo, se on tosi alakulttuureista alakulttuureista. Siis se on niin marginaalissa kuin olla ja osa. Kyllä, mutta just siellä, että missä tapahtuu, niin vittu sieltä tapahtuu. Siellä tapahtuu. Se mikä mulle on päällimmäisenä jäänyt mieleen punkista on se, että jengi tekee koko ajan jotain, koko ajan tapahtuu jotain. Joo, siis se musiikki oli yhteinen kieli siitä, kuinka sä tutustut toisiin ihmisiin. Joo. Tutustuminen oli ihan äärimmäisen helppoa. Se oli vähän semmoista simppeliä. Mistä sä oot? Sä oot jostain toisesta kaupungista, ketä kiinnostaa? Se oli vähän hyvä tyyppi, tehdään jotain. Se oli semmoista simppelitouhua tähän nykyajan punkkiin verrattuna. Jumalauta, nykyisen kaikenlaisissa kansalaisjärjestöissä sun muissa, niin kaikenlaisia
tapahtumia tää nykyajan, no pakko sanoa nuorisoko ikä jonkun verran, niin jumalauta, on se, tulee vittu kyyneleet silmiin saatana, kun ajattelee, että kun niinku, jengi niinku kelaa niitä juttuja, siis siihen, mitä siihen meidän aikaa. Se on niinku, saatana, niillä on yksi vitun maku, jos ne menee osoittaa mieltä tai tekee jotain, niin no vittu, niin tosissaan, ne ottaa vaikka linnalla siitä. Ja mä nostan hattua, mä melkein itken, vittu kiitos! Painajaisen Taru oli aika lyhyt, että me tehtiin varmaan vaan keikkoja, varmaan veikkaa joku 100-150 ehkä. Ja se aika, mitä me tehtiin, tehty kyllä. no Ei joka tapauksessa, niin ei sinne päinkään paljon vähemmän. anyway, Painajaisen aika oli loppujen lopuksi aika lyhyt, mutta Se oli lyhyt, mutta me kaunis. kerittiin soittamaan talonvaltauksissa. Ja siinä oli tämä ja tämä. Ja sitten siinä oli tämä. Ja sitten se meni näin. Onkin näin. Olisiko siinä? Ei olisi, nyt vasta pääsee vauhtiin. Anna se tulla vittuilla. Haluatko aloittaa? Joo. Anna se provosoida sitten. Pistä Mennä palaa vaan. vittuille. Saanko katsoa niitä kysymyksiä? Mikä mä teillä on vittu? Vappa vittuilee ja me vittuillaan sille ja toisillemme. No niin, anna mennä. Toimittaja on kuullut tämmöistä asiaa, että kaskulla vaikka se on sen paina, että tää on pelkkä ruukkareita. Älä nyt taas runkkaa. Joo, siis lepakko oli kaiken keskipiste. Siellä tutustui ihmisiin ja siellä saatiin kontakteja, missä järkättiin keikkoja ympäri Suomea. Mitä mieltä, Niitä oli paljon vähemmän kuin esimerkiksi mitä mieltä sä oot päin. siitä asiasta? Sä oot siinä kyseinen henkilö siinä sä oot aikana sotakulttuuri, että olen kuullut toimituksessa tämmöistä asiaa, että tämä nykyinen entinen laulaja aikana, mikä laulasi bändissä nimeltään Tommi Pelkonen. No niin, nyt tulee ihan paskaa sitten. No okei, unohda, pistä pois. Älä nyt viitti tommosta. Kyllä. Mites tää 20-luvulla tää väkivaltavomma sillä aikana, niin kun oli skinejä ja sitä rokkareita ja muita, että onko teillä mitään kokemuksia näistä asioista? No, Tuliko turpaa? no mulla ei tullut turpaa, kun mulla oli sen verran nopeat jalat, että mä pystyin luistamaan, että ihan muilta juunteelta sitten jotain kenkää päähän sun muuta, mutta ihan semmoista pientä. Että. Hyvinkin oli näitä rokkareita silloin, kun Paavola Pantereita ja muita. Eikö punkkareiden kanssa paljon ongelmia niiden kanssa silloin? Teitä oli paljon silloin. Joo, Kirkon puolesta pyörittiin ja... Mä oon väärä väärä sanoa. sellaista Vai jännitystä no, aina kun lähdettiin ulos, ne oli pientä jännitystä. Mutta jälkeenpäin kun on miettinyt sitä, niin luultavasti se riita ei lähtenyt meistä ihmisistä itse, vaan ne suosikkilehtenä asetteli meitä vastaan toisiamme. No se oli Ihan oikeesti, ihan selkeästi. No se oli ihan Se selkeä. ei ketään kiinnostanut tapella toisiaan vastaan, kunnes niinku se kauhean vastakkainasettelu tuli jostain ihan muuta. Et näin se pitää mennä, että nyt on 2 ryhmää ja Joo. nyt pitää vittu motata toista. Mulla oli onneksi niin vittu nopeet jalat. Mediahan edusti silloin 1977 edusti just sitä asiaa, niin että pitää, niin kuin, että kulki Help-lehti ja vanha, mitä Englannissa tapahtui, että punkit eri tappele, niin sama homma on ilman Suomeen silloin, ja niin kuin, että ihmiset voisivat ihan toisella sen takia. Että Joo. Siis Kaikissa asioissa apinoitiin sitä, mitä Englannissa tapahtui. Niin. South Gonna Rise Again on hienoa, kun on Suomessa. South Gonna Rise Again on etelävaltioiden lippuja lukee seljässä, niin voiko semmoisella olla mitään järkeä päässä vittu Suomessa? Ja kuinka moni olisi tiennyt, mitä se tarkoittaa?
Käsittämätöntä. Mut Aivan Suomi punkki varmaan siinä alussa, niinku 70-80-luvun alussa, niin 70-luvun lopussa, 80-luvun alussa oli varmaan ihan suoraan apinointia siitä, No että joo, luetaan Englannin lehdistöstä, mutta niin oli ihan uskomatonta läppää musiikkia tuli Suomesta. Omaperäistä. Ja etenkin 80-luvulla, jolloin vasta Suomessa alkoi niin punkki ihan oikeesti niin kuin tuli. No HC-bändi. hardcore kun tuli, sitten niinku lävähti ihan täysin uusi systeemi tiski ja Lepakko oli kaiken keskipiste. no Etelä-Suomessa missä asuttiin, niin se oli silloin kun sinne ensimmäisen kerran meni, niin huomasi, että ei jumalauta, että täällä on hieno meininki. Oli pakko päästä toisenkin kerran, satana, ja toisen kerran kattoo keikalle, kun oli niin helvetin hieno meininki. Ja just se taas edellä puhuttu fiilis ja yhteismeininki, niin just semmoista, että vittu tässä ollaan samaa porukkaa, niin Varmaan päällimmäinen fiilis oli se, että kun tapas tuntemattomia ihmisiä jossain festareilla ja muualla, niin ihmisiin tutustuminen on ihan äärimmäisen helppoa. Sitä kautta kontakteja keikkoihin ja niin siis tää vanha käsite viidakkorummuista, niin se on ihan uskomaton, kuinka punkki toimii sitä kautta. Mutta sit taas mua rupesi tökkimään se, että se minkä takia mä hävisin kuvioista on se, että se viinanveto. Kyllä se oli aika muiden ongelma kyllä. Joo. Näin, sen takia jengiä putellutkin. Siitä, että se asiasisältö itse asiassa hävisi täysin sille viinanvedolle, että mä sain tarpeeksi. Ja painaisesti mainiten niin oli se, että mun on pakko sanoa ihan oikeesti, mä en niin hyydyin siihen, että mä en saanut tarpeeksi vastiketta siellä, niin siellä asiasisällä. Mä olisin halunnut, että olisi pystynyt puhumaan niistä. Niin, et ei vaan vedetä viinaa, vaan että olisi pystynyt heittämään läppää, niin pysty puhumaan niistä vitu. No omassa mielessä me kyllä heitettiin läppää ja vedettiin myös sitä viinaa. Ja Kukas tän Sorbus Simo oli että kuule tähän on vaan legenda aikana. No vittu, sehän on ihan legenda henkilö. Soppa Simoks vai miksi sitä kutsuttiin? Asu Keravalla. Menee vittu. Sitä voisi sanoa kunnon anarkistiksi. Ja pakko sanoa tämmönen hauska juttu, kun enemmän oli siihen yhteydessä, niin silloin oli kello soimassa aamulla, että tehtiin viinakauppaa heti kun se aukeaa. En mä tiedä, oliko se sitä anarkiaa sitten. Tai vitu. Asennemies! Mä voin lähettää Simolle yhden viestin. Jos sä näet tän, niin... Ei vissiin näe, ei oo vissiin hengissä. Kun sä kerran soitit meille, että nyt lähdetään... Joo, on hengissä. No se on hienoa. Se on hienoa. Simo! Nyt lähdetään... Saatana! Vittu, kun sä katsot tätä, niin vittu moi! Ja rutistukset ja halaukset. Sä et vittu unohdu ikinä. Sä Urpo silloin kerran soitit, että nyt lähdetään Suonenjoen vittu mansikkamarkkinoille. Hänellä on yläpakit ja kaikki. Vai Sorbus Simo vai? Niin, se soitti, nyt lähdetään. No ei kun lähdettiin ja perkele pamannetaan paikalle, niin ei mitään. Ei yöpaikalla eikä mitään bileitä, eikä mitään. Kaikki on niinku goodbye. Ja Simo siinä sit vaan niinku, että ei tässä mitään, että hän hoitaa homma. Nyt päädyttiin nukkumaan.
päädyttiin nukkumaan sellainen firma, jolla on näitä niinku irtosaunoja, niitä myydään. Niin mentiin semmosen niinku kuistilla nukuttiin, se hyttyset ihan kympillä. Oi vittu, kumpa olisi ollut mukana. Aamulla mä lähtin takaisin stadiin, niin Kimmo Fredi kissanpeety karkaa siinä on puulatva ja sitten venataan sieltä semmonen... Simo vaista kissaa. No vittu 4 tuntia heitetään kiville sitä kissaa, että tunnin on alas sieltä saa. 4 tuntia heitittelittekö Simo? Anyway, pointti oli se, että mä sanon sen reissun jälkeen, mä sanoin Simolle, että käykö sulle? Mä en tiedä, käykö sulle, mulle käydä. Mä haluan tietää, käykö sulle. Ei pidetä yhteyttä enää ikinä. Älä soita koskaan. Kävikö se sille? Mä olin niin vihainen. Siis se Simo ihan vitu niin se on ykkösiä mä kadun ihan kympillä niin pahasti sille sanoa, mutta se on kuitenkin ihan vitu hyvä tyyppi. Eihän se pahaa tarkoittanut sanoa. Eihän se nyt vaan... Se ei ikinä tarkoittanut pahaa. Vittu Simo, jos sä näyttää niin vittu edelleen. Siellä ei ole työpaikkoja saatana. Ei se nyt pahaa mitään tarkoittanut. Mites 2005 nyt niin silloin kasku, jengi veti vitusti sorpusta ja viinaa. Vieläkö teillä viina maistuu nykyään 2000-luvulla? No mulla on onneksi siitä paskasta aika hyvin päässyt irti. Paljon jengiä kuollut tiedät sä ja viina ja muihin näitä vanhoja jätkiä. No nimenomaan ja se, että ei saatana. Et niinku tässä nyt on mitään järkeä. Kysymykset, että niinku, että tää DVD on niinku omistettu kaikille edesmenneille jätkille, mitkä kuollut ja ollut ja mennyt ja tälleen näin, niin onko jotain sanottavaa niistä vanhat, mitkä kuollut viina vanhat? On itse asiassa. Jokainen valitsee oman tien, mutta joku raja olisi hyvä vetää itselleen jossain vaiheessa edes. Totta kai nuoriso on hienoa ja vittu silloin pitää kokeilla kaikkea mahdollisia rajoja, mutta kun saa napattua kiinni jossain vaiheessa siitä, että pääsee niinku sillä, että uhmaa tilaa ja hanskassa, niin mikäs siinä? Hei mä haluan, hei jätkä, niin sanokaa yksi semmonen juttu, kun mä haluan tää homma tänne, tähän loppuhuipennuksesta herätä sen jutun, kun mä itse otin sen DVDltä taas semmosen alkupuheen. Niin sillä niinku, että vähän se muu, että miksi... Sano se kyllä pyörä. Joo. No, mä olin lomanvietos Virossa, kun mä kuulin, että Joe Strummer on kuollut. Ja mun puukko on lähtenyt siitä, kun mä kuulin ensimmäisen kerran London Calling. Se oli aika kova paikka. Mulla oli muuten Holidays in Sun tuli radiosta ja oli niin kuin olisi vedetty halalla ohtaavi. Ja radioista vielä. No se oli ihan siellä, että jäi haavi auki, että mitä? On pakko laittaa isommaa, että voiko tällaista olla olemassa? Ja kyllä sitä näköjään oli olemassa. No, on näköjään vieläkin. Ja